Topi, niin meillähän on ne keleikkαμessut tulossa sitten. Miten se nyt on ensi viikon loppuna, niin mitä sä ootat niitä keleikkαμessuja? No, nyt tuli kyllä pahaa kysymys. Jos sitä ette uutta kelekkaa ostaisi. Kalustuahan me lähdetään sinne päivin. Ei lähde. Vai lähdetäänkö me viihtymään porukalla? Lähdetään viihtymään. Mikä se oli jätkällä illan agenda, että jahti? No sehän on semmonen jahti perinteinen, että pannaan lipasvyö tuohon vyölle ja 10 sulttania. niin. Otetaan semmoset panokset mukaan, että Niin. Se on hyvä. ei jää mies kakkoliksi. Tää meillä Topi nyt tässä tapahtuu. Törrätetäänkö kunnon törräys vaseliin? Älä hirveästi. Pikku näppäsyt sinne. No ne. No kun kaasukapulan voitelee, niin kierrosaika paranee puolella. Mulla oli vähän se, että tulee liian kova kierrosaika, kun ei kaasupalla ottanut, niin oli vauhtia liikaa tässä. Niin Samppa meinasi, että nyt laitetaan vähän tällä lailla. Että törräytetään vaseliinia, niin alkaa kierrosajat pikkusen tippuu. Pysytään muut perään. Ei, muukki pysyy perässä, kun tosi on kuskina täällä. Eikä panna toiselle. Pitäisikö se toiselle puolelle? Pannaan kerta kielon päälle, niin pistetään kunnon törräytys. Samppa koitti kovana ajomiehen, että se sylykäsee tänne, että se luistaisi paremmin, mutta ei se oikein sitten. Ajateltiin laittaa tää vaseliini, oishan se siinä. Vittu, tämä on mukava joskus vaihtaa vaijeri tähän, kun tää meni vaan huonommaksi, liian paksua vaseliini. Mikkä miettii nyt? Ei vittu. Jätkät veti taas nokaasta. Laitetaan Topi sulle vaseliini. Ei oikein toimi. Ei vittu. Oi vitu jätkät taas veti. Kyllä meitä on taas kuseet. Tää on minua. Ei vittu. On tämä. Saatana, öljykeisari on täällä rässikäänsä. Löydettiin tämä Topillekin oikea voiteluaine. Niin meillähän alkoi vissiin vehkeet rokkaamaan. Joo. Sehän nyt pallauttaakin jopa, että sehän niinku jämähti vielä pahemmaksi, kun laitettiin vähän sitä vaseliinia. Onnistunut remontti taas, mutta siinähän se nähti, että se pitää aina pari kertaa tehdä ennen kuin sitä tulee hyvä. Älä to the next day! Ja sitten... Voitais ottaa semmonen pikku ajopäivän vitsi tähän alkuun, että miten se tulee lähteä tänne no ajohommat. Joo! Nyt pitääkö sitä ajamisesta kertoa vitsiä vai ihan niinku tästä päivästä? Ihan sama mistä. En mä tiedä oikein. Mitähän sitä? Mise syö kiviä tänään, se on varma. Se on Toyota hyvä auto, se ei tuu koirakkaan pihaan. Paras. Se on paras. Saa tulla. Joo. Filter oil. Miksei näitäkään voinut tehdä eilen valmiiksi? Mähän eilen ehdotin. Tallipäivä oli, mutta jätkällä oli niin kiire baariin. Ei voi olla, että aina samat niin. No ei voi käsittää. Samat vinkki. Milloin tämä loppuu? Älä sano monikossa, se on yksi mies. Mutta tiedättekö te mitään? Se on yksi mies, kenellä on aina se vetovastuu näistä hommista. Niin viihepuolella kuin ajohommissa. Niin mun pitää joka osa-alueella pistää parasta tiskiä. Vai? Ready to rock. Juuri näin.
onko miten miettinyt, että missä kun tulee rotalle, niin mikä se on selitys, että se on myöhässä? Ei sillä mä vaikka tällä mitään selityksiä. No. Se on aina myöhässä, Niin onkin. aina sama mies. Mm. Miten voi olla? 2,000 years later. Nytkö se tullut? Voiko olla missä? Voiko olla? Classic pyörän kanssa saapuu paikalle. Niin joo. On sillä ainakin kiire, jos ei muuta. Saatana vanhalla pyörällä tuli tänne tuolla. Mikä on selitys? Muijali osaa. Muijalle terveisiä kun katsoo tätä videota, että ei mikä ole hyvää heiluttaa. Lähtikö vauhottaa? Olikohan tuossa misekään? Ei ollut meikäläinen ajanut Poriin yli. Ja Topi ajanut ulkokautta. No vittu Poria yli. Aiot peräänsä viimeisenä taas mennä omiin jälkeen. Vittu jätkät sä. En mä tiedä, haukkas eturengas jostakin. Mitä Samppa sulle tapahtuu ole ratalla? Mullehan tapahtui monen näköistä. Mitä nää haluat niinkö tiedä? Mä näin tiivistettynä, että miksi sun ajot loppuu eilen. Ajot loppu. Mikä oli syy? Ajothan loppu siihen, että Mä voin oikeastaan lähemmin vähän tarkastella tää homma, että miksi Otappa se kamera sinne. Nää sattu semmonen pieni accidentti, että eihän tästä näe edes mitään. Tiedän mikä syypää siitä. Meillähän tuli vauhista nuo öljyt pihalle. Moottori säilyi ehyenä. Eikö se riitä? Riittää. Siihen on hyvä lopettaa. Siinä on hyvä lopettaa.